Joo. Tässä on tota vähän mallilla niinku toimittaja tuossa ottaa kuvia niin tota niin. Elikkä siinä, tullako se keskiviikkona se juttu? Ensi viikon keskiviikkona niin Kiuruvesi-lehdessä. Kiuruvesi-lehdessä on sitten juttu ja tota en ole varma onko netti julkaisuna. Mutta laittakin Kiuruvesi-lehti seurantaa sitä. Löytyy tuolta Facebookista löytyy. Instagramistakin löytyy Kiuruvesi-lehti. Pistäkkihän seurantaa, niin sieltä sitten juttu ensi keskiviikkona rähtää linjolle, niin tuota pian sitten lukemaan, että mitä täällä on keskusteltu. Mutta ei tässä. Päivä on mennyt tässä kotona, niin vähän tuossa noita kalavehkeitä kuvailu ja näin pois, että tänne ei ole tota, niin kalastuspäivää ja muuta ollut pilikkihommia. Ja... Mutta ei tässä tämän kummoisempia pientä informaatiota ja ei muuta kuin näihin kuviin ja tummelle.